No niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille ihmisille siellä ruutujen ääressä. Tällä kertaa mä ajattelin unboxata Villen kanssa Corsair Vengeance 2100 kuulokkeet, jotka Ville osti oikeastaan reilu kuukausi sitten, mutta mä en oo kerännyt vieläkään videota tehdä, vaikka nyt tietenkin teen tämän näin, mutta mun piti tää jo aikaisemmin, tää jo kauan aikaa sitten. Joka tapauksessa kyseessä on kuulokkeet, joiden hinta on reilu 120 euroa, ne on langattomat ja niissä on Dolby 7.1 äänisysteemi. Ja tässä videossa onko tämä vertaan näitä kuulokkeita enemmän myös Siberioihin kuin johonkin muuhun, tai mulla oikeastaan ainut niin kuin vertailukohde on nuo Siberiat, koska mulla ei oikeastaan hirveästi muita kuulokkeita ole pitkään aikaan ollut. Ensivaikutelma kuulokkeesta oli oikeastaan aika hyvä. No kuulokkeet istuu todella hyvin päässä, on pakko myöntää ihan yhtä hyvin kuin nämä Siberit, ja niillä varmasti jaksaa olla monta tuntia päältä putkeen niin kuin näillä Siberiollekin jaksaa. Mutta paino on aika paljon. Se painaa 536 grammaa nuo kuulokkeet, koska niissä on tuo sisäinen langaton akku. Ja se on mielestäni aika paljon, koska tietysti minä olen tottunut, se on varmasti tottumuskysymys, mutta ainakin minä olen tottunut siihen, että ne kuulokkeet ei niin hirveän paljon paine päässä. Ja ainakin Ville mukaan niin ei oikeastaan pidemmän päälle niin ei tunnu niin painavalta pidemmilläkään sessioilla. Kuulokkeiden ääni on oikeastaan ainakin vähintään yhtä hyvä kuin Siberiossa, ja 7.1 ääniä, mitä tässä kuulokkeessa tosiaan oli, niin kuin mä äsken jo mainin, niin niitä ei oikeastaan hirveästi testannut, koska minun korvat ei oikeastaan kestä sitä riippumatta kuulokkeesta. Kun minä itsekin kokeillut Siberiossa, tietysti niissä se on semmoinen virtuaalinen, eli ohjelmalla tehty homma, mutta minä olen testannut muutamilla muillakin kuulokkeilla 7.1, ja niin okei, mulla vaan rupeaa korvia pidemmän päälle, niin kuin korvissa tuntuu semmoinen rasittava, semmoinen, en mä osaa selittää minkälainen se on, mutta se ei vaan oikeasti mulle sovi. Mikrofonin laatu on ainakin vähintään sama taso kuin Siberiossa, ja mutta ei kuitenkaan päätä niin tätä mikrofonia, johon minä tällä hetkellä puhun tälleen mukavasti tässä näin moro teille kaikille siellä. Mutta mikrofonin puolesta nämä kuulokkeet kyllä kelpaa ihan mainiosti niin kaikkeen kaveritin kanssa puhumiseen sun muuhun vastaavaan. Joka tapauksessa mä ainakin näin lyhyen testauksen perusteella antaisin näille kuulokkeille arvosanaksi 4/5, koska äänihän on ihan hyvä, mutta ne on aika hintavat. Ja itse en ainakaan niin kuulokkeita välttämättä 100 eurolla ostaa, siis näissä on se plussa, että se on tuo langaton, mutta onko se langaton niin hyödyllinen, että se maksat siitä sen, jo paljon se nyt olisi joku 50 ylimääräistä tai 30 paljon lienee. Mutta kyseessä on niin periaatteessa ihan tavan perushyvät kuulokkeet, jossa on just se langaton ominaisuus ja laadukas äänenlaatu ja näin. Mutta juu, tässä tämmönen lyhyt arvostelu näistä kuulokkeista, meikäläinen kiittää ja kuittaa ja lähtee kauppaan. Morjens!